mitään muutoksia aikaisempaan. Täällä mittatikun paikalla ei ole enää mittatikkua, vaan on pelkkä korkki. Öljy tarkistetaan tuolta auton ja periaatteessa öljyä ei lisätä ennen kuin auto sitä pyytää. Ja auto myös pyytää, että paljonko sitä lisätään. Aikaisemmin sitä ei tarvitse tehdä. Jos öljyä tarvii lisätä, niin öljyn lisäyskorkki samassa paikassa suurin piirtein kuin aikaisemminkin. Korkki auki ja siinä käännetään auton kaadetaan auton pyytämä määrä öljyä. Jos auto tarvii lisävirtaa, niin virtakaapelin paikka on tässä. Eli pyöräytetään ja työnnetään punainen suojus eestä pois ja kaapeli kiinni tuo. Ja miinuskaapelin paikka täällä kyljessä pellissä. Ja boosterilla ajoneuvoon ei saa antaa virtaa. Jarrunestesäiliö entisellä paikalla. Ja jarrunestettä ei saa lisätä ennen kuin on selvitetty, miksi jarrunesteen määrä on alhainen. Tuulilasinpesuneste samassa paikassa kuin aikaisemminkin. No niin, muutosta edelliseen autoon, mitä olin tässä nyt uutena, on tutkaohjattu hätäjarruavustin, jonka tutka sijaitsee tässä keskellä. Ja tämä tutka hätäjarruavustin toimii sillä tavalla, että jos te lähestytte kiinteää estettä kovalla vauhdilla, auto varoittaa. Jos ette tee mitään, auto varoittaa toisen kerran. Jos ei vieläkään tapahdu mitään, niin auto aloittaa automaattisesti hätäjarrutuksen. Kamera kytkeytyy päälle, vilkku oikealle, syttyy oikean puolen sivukamera. Vilkku vasemmalle, syttyy vasemman puolen sivukamera. Pakki pannaan päälle,